Bokassikompostointi on biojätteiden eli tämmöisten kotitalous- tai keittiöjätteiden kompostointia tai tämmöinen fermentointimenetelmä, jonka avulla tämmöinen kasvi ja massa saadaan aika nopeasti sitten kompostoitua mullaksi ja kasvien hyötykäyttöön. Tämä korvaa semmoisen perinteisen lämpökompostoinnin. Bokassikompostointi on helppo, halpa, sovelias kaikkiin kotitalouksiin ja se on hyvin siisti, siitä ei tule hajuja ja se on semmoinen aika vähän työvaiheita vaativa, myös erittäin ympäristöystävällinen. 2-3 päivän aikana kerättyjä keittiöjätteitä. Siinä on enimmäkseen kasviperäistä. Sitten on kananmunat. Kananmunat mä aina rouhin tällaiseksi pieneksi. Kananmunan kuoret on erittäin hyviä. Siellä sitten tulee vähän kalkkia maahan ja kasveille. Sitten siellä on vähän tuommoista lehtijätettä, vähän leipää, banaaninkuoria. Sitten on pikkusen kanakastiketta, mitä on jäänyt. Näitä eläinkunnan ja tuotteita, niin niitä ei hirveän paljon laiteta. Ja jos laitetaan, niin laitetaan sinne mielellään sinne pohjalle ja kasvikunnan tuotteet päälle. Ja kahvinporot mä laitan suodatin pusseineen, vaikka tämä suodatin paperi ei fermentoidu, mutta se maatuu. Bokasointihan on tämmöinen japanilainen keksintö. Tähän tarvitaan tiettyjä välineitä. Nämä on suunniteltu todella hienosti. Tämmöinen bokassiämpäri, johon kotitalousjätteet kerätään, niin mahtuu tosi hienosti keittiön kaappiin. Nämä on 2 ämpäriä sen takia, että toiseen kerätään kotitalousjätteet ja laitetaan tämmöinen bokassirouhe. Sitä availlaan semmoinen 2-3 päivän välein. Ja toinen on sitten ämpäri, johon on kaikki kerätty ihan täyteen täällä. Ja se saa fermentoitua pari viikkoa lämpimässä ja sitten se on vasta valmista multatehtaaseen siirrettäväksi. Tarvitaan tähän ämpärin tämmöinen välipohja. Näin. Tämmöinen tasotin. Kuuluu tämmöinen pikkunen tippo, johon tämä bokassineste juoksutetaan. Ja bokassoinnin idea on se, että siinä fermentointi tapahtuu ilmatiiviissä tilassa. Ja sen takia tämä kansi on tiukka, tällaista reilun kokoista tiiliskiveä painona. Otetaan tämä ihan uusi bokassisanko käyttöön. Laitetaan sinne talouspaperia pohjalle ja sitten laitetaan kerros bokassirouhetta. Eli tämä käynnistää sen fermentoimisen eli maitohappokäymisen. Sitten mä laitan sinne pohjalle ruoanjätteitä. Vähän tuosta noita pätkittyjä kasviksia ja mitä nyt sitten aina jää. Ei kauhean paljon tarvi, että tämä on semmoinen puoli ruokalusikkaa litraa kohden tai ruokalusikallinen. Ja sitten tällä tiivistäjällä painetaan jätteet tiiviisti tähän pohjalle. Ja näin tätä bokassia täytetään. Tämän voi jättää tänne sisälle. Laitetaan kansi päälle. Ja siirretään keittiön kaappiin. Tässä on nyt tämmöinen puoliksi täytetty bokassiastia. Mä olen kerännyt siihen nyt sitten viikon verran jätettä. Lisään siihen nyt tämän päivän ruoantähteet. Näin. Vähän levitellään ja tasotetaan. Ja tästä sitten otetaan tämä rouhe pinnalle. Näin. Helppoa. Ja painetaan taas tiiviisti. Se aina painuu pikkusen alemmas. Ja siihen tulee semmosia
jätekerroksia. Siellä ne nyt sitten alkaa tekeytyä. Noin. Ja tämä talla taas jätetään siihen ja kansi laitetaan tiiviisti kiinni. Ja koska tämä on pikkusen kulunut, tämä on mulla ollut käytössä jo niin kauan, niin tämä sihahtaa ja sinne saattaa mennä vähän ilmaa, niin laitetaan sitten tämmöinen kunnon paino päälle, niin varmasti pysyy ilma tiiviinä. Tässä ämpärissä on 4 viikkoa fermentoitunutta bokassia ja tänne on kerääntynyt tämmöistä bokassinestettä. Hanasta kun avataan, siellä on close ja open eli kiinni ja auki, niin sieltä tulee tämmöistä vähän tommosen pisun väristä nestettä. Laitetaan kiinni. Otetaan ensimmäinen erä, otetaan tuonne astiaan. Tätä tulee nyt aika paljon, kun mä en ole välillä tyhjentänyt. Tätä voi välillä tyhjentää ihan kuinka haluaa. Tätä voi käyttää lannoitusvetenä kaikille kasveille. Ja sitten jos ei ole mitään kasveja, niin sen voi kaataa viemäriin, se puhdistaa noita viemäreitä. Tässä tyhjennän tätä täysin fermentoitunutta bokassia. Siellä vielä näkyy hedelmänkuoret ihan sinällään ja lehtiä ja banaaninkuoret tuommoisina mustina. Tämä on tämmöisinä kerroksina täällä. Kuitenkin tämä on täysin fermentoitunut eli hapantunut maitohappokäymisen avulla. Ja tämä nyt sitten sekoitetaan tähän multaan. Tehdään tämmöinen multatehdas. Semmoinen ohje, että saman verran bokassia ja saman verran multaa. Mulla on tässä pohjalla tämmöistä viimevuotista bokassimultaa. Siellä on vähän haravointijätettä myös. Ja nyt kun ne tänne sekoitetaan hyvin ja laitetaan tuohon pinnalle puhdasta multaa, niin tähän voi jo sitten istuttaa kasveja. Tässä on nyt semmoinen isompi multatehdas. Tässä on viime syksynä laitettu näitä ja talven mittaan näitä bokassikompostia ja sitten sekoitettu multaa. Ja tämä on tekeytynyt nyt tosi hyvän näköiseksi. Täällä on aika paljon karkeaa aineesta. Siellä on myös tämmöisenä haravointijätettä käytetty seosaineena. Tämän voi tehdä sitten ihan oman maun mukaan, että pilkkooko kaikki pieneksi vai ei. Mutta kun tämmöinen bokassimulta, niin laitetaan vaikka kasvimaan sinne pohjalle ja pinnalle vähän hienompaa multaa, niin tämä on valtavan hyvä maanparannusaines, koska täällä on tätä karkeampaa aineesta. Ja täällä sitten lahottajasienet ja mikrobit ja lierot ja erilaiset eliöstöt, niin jokainen käyttää hyväksi näitä aineksia.